mun se vittu. Jos Pavlissa kävelee ai. 1v4. Delis päälle. Laitat. It's down to you, mate. Finish the mission. Final 30 seconds. Täällä se kävee. You've got the bomb. Tää on taku. Silta. Tiedä. Makaa ku mikäkin. Target area updated. Move to the hard point. Ei vittu, kaks kulmassa. Enemies inside the perimeter. Enemy personnel at the hard point.